Sä oot ihan mun paras kaveri, hei. Niin säkin. Jee, mitä sä teet? En mä tiedä. Kato, mikä tää on. En mä tiedä. Se näyttää joltain lohikäärmeeltä. Hei, täällä on kakkamies. Hello, kakamies. Se on aina hiljaa, mä en ymmärrä sitä. Niin, ja sit se vasta alkaa meitä aina. Mitä menee? Hyvin menee. Mitä teet? Mitä? Mitä tapahtuu? Mitä täällä sattuu? Miksi me ollaan muuten tällaisia leipien päällä? En mä Ota tiedä. se voita. Paha leipeä. What's up? Mä oon Suomi. Mä oon Suomi-lippu. Miksi sä sanoit sit englanniksi just äsken jotain? Ei WhatsApp oo. WhatsApp on Suomea. Mitä vitsiä? Bye. Hei, mitä teette? Voit sä olla mun kamu? Oi, oletko sinä kunnossa? Moi taas! Moi, tässä on mun uusi kaveri, Suomen lippu. Se on nyt nykyään Me mun tavattiin se jo aikaisemmin. Lähde vetää. kaveri. Hei, älä oo ilkeä sille, se on kiva tyyppi. Taas me jäi yksin.